100 metriä ja totta kai Usain Boltin esiintymistä odotetaan muutenkin, mutta erityisesti 100 metrin tapahtumien jälkeen suurella mielenkiinnolla. Mitaleista ehkä vielä sen verran, että 41 maata on täällä pystynyt mitalin nappaamaan, eli suurin piirtein joka 5. maa. Pohjoismaat ovat ainakin näiden kisojen perusteella hiukan nyt putoamassa kyydistä valitettavasti. Andreas Torkildsenin keihään hopeamitali on Pohjoismaiden ensimmäinen ja todennäköisesti ainoa MM-kisamitali täällä Daegussa 2011. Jamaikalla mitaleita on toistaiseksi 6, 2 kultaista, 3 hopeaa ja 1 pronssi. Yhdysvallat mitalitilaston kärkimaa, mutta se siitä teemasta. Nyt lähdetään virittäytymään sitten jo miesten 200 metrille ja kysymys varmaan kuuluu, että mitä Usain Boltilta tänään sopii odottaa? No sopii odottaa varmasti aika paljon, nimittäin tuossa naisten 100 metriä aidoissa, missä Pearson juoksi tuon huippuaikansa, oli plus 1,3 tuuli ja näyttäisi, että täällä on joko tyyni tai pieni myötätuuli, joten tuuli ei ole nyt se kiusatekijä sille mitä toi kello sitten täällä lopussa näyttää. Usain Boltin voittoa ainakaan tässä vaiheessa kukaan aseta kyseenalaiseksi. Hän ei vielä erissä kertaakaan tullut tätä matkaa täysille ja nyt se varmasti tekee. 20 sekuntia hyvin todennäköisesti reilusti tulee alittumaan. Sitten on mielenkiintoista katsoa, yltääkö nuori Ranskan Christophe Lemaitre ensimmäisen kerran tällä tasolla. Kaksinkertainen tai itse asiassa kolminkertainen Euroopan mestari. Ei ole vielä MM- tai olympiatasolla mitali yltänyt satasella. Se oli todella lähellä. Täällä on ollut erittäin loppuvahva, näyttänyt hyvältä. Siirtyykö Ranskan ennätys samalla 19 alkuiseksi? Se on myös hyvä kysymys. Todennäköisesti pitää siirtyä, jos mieli mitalin ottaa. Walter Dix erittäin vahva. Tämä matka ehkä kenties hänelle kuitenkin parempi matka. Sataselta jo hopeaa. Ja sitten takana tulee nuori Nickel Ashmead, joka kuitenkin sai katsoa Lemaitren kantapäitä jo omassa erässään. Mielenkiintoinen juoksu. Tällä matkalla yksi suomalaisonnistuja, yksi harvoista suomalaisonnistujista myös nähtiin näissä maailmanmestaruuskisoissa. Jonathan Åstrand komeasti alkuerästä välierään, 2 tasapainoista suoritusta. Loppukilpailussa vain 2 eurooppalaista, joten ensi kesän EM 200 metrille niin varmasti kohdistuu suomalaisittain suuri mielenkiinto, mutta se on ensi vuoden asia. Nyt keskitymme tähän. 8 miestä, illan viimeinen finaali, miehet 200 metriä. Myöskin Norjan Saidi Dure on päässyt ensimmäisen kerran tällä tasolla loppukilpailuun ja on ihan varteenotettava tekijä tässä finaalissa. Rata 1, Trinidad ja Tobagon Rondel Sorillo. Ennätys tältä kesältä. Hän on viime vuoden Yhdysvaltain yliopistomestari. Rata 2, Brasilian Bruno de Barros. Oli alkuerässä aika lailla jäykän oloinen, mutta välieräjuoksu lupaili jo parempaa. Ennätys on hyvä ja tämän vuoden perua 2016. Tismalleen siis sama kuin Sorillolla. Ja sitten Usain Bolt, hallitseva maailmanmestari, olympiavoittaja, maailman ennätysmies. Tuo Berliinin 19 on kyllä yksi kaikkien aikojen huimimmista suorituksista yleisurheilukentällä. Vai vilppilähtö 100 metrin loppukilpailussa. Siinä suhteessa hänellä tietysti jää hieman todistettavaa. Hänen edeltään matkaan lähtee Satasen 2, tämän matkan olympia 3 ja kauden tilasto 3 Yhdysvaltain Walter Dix, jonka ennätys on kiven kova 19.69. Se on kaikkien aikojen 7. kovin aika 200 metrillä. Sitten nuori mies Jamaikalta, 21-vuotias Nickel Ashmead, kauden tilasto 2. Toinen kaveri, joka tällä kaudella on pudotellut alle 20 sekunnin. Ja mikä on sitten nuoren ranskalaisen Christophe Lemaitren isku tänään Barcelonassa viime kesänä? Mestari satasella, 2 ja pikaviestissä täällä satasen 4. Eikä unohdeta myöskään 7. radan juoksijaa. Hän tulee Panamasta, on nimeltään Alonso Edward. Berliinin MM2, tällä kaudella hyviä tasapainoisia juoksuja, vaikka ei olekaan vielä alle 20 sekunnin pystynyt puristamaan. Ja sitten ensimmäistä kertaa, kuten Mika totesi, maailman tasolla
loppukilpailussa entinen gambialainen, nykyinen norjalainen Jaisima Zaidiandure, ja hänelläkin ennätys on hieno 19.89. Mutta kyllä tilanne tässä niin on, että katseet kääntyvät Usain Boltiin. Walter Dix hyvänä kakkosen juoksijana tulee kyllä lopun kovaa, mutta pääseekö hän edes iskuetäisyydelle? Veikkaan, että ei. Boltin maailmanennätys hurja 19.19 tuosta Berliinin finaalista. Siinähän Alonso Edwards pystyy myöskin hurjaan aikaan 19.81. Voi olla, että kumpikaan mies ei aivan tuossa kunnossa tällä hetkellä ole. Maailmanennätyksen odottaminen Boltilta on varmasti kohtuu epärealistista, mutta kauden kärki on 19.86. Kuinka paljon siitä alle voisi mennä? Se varmasti on se kysymys, ja ennen kaikkea tietysti Bolt, jolla on siis arvokisamitaleita jo 6 kappaletta. Hän putsasi pöydän Pekingissä ja Berliinissä. 6 voittoa, niistä 5 maailmanennätysajalla. Ja nyt pitää lähdön kanssa olla tarkkana. Tällä kertaa hän malttaa ja ryntää sitten telineistä hurjaan iskuunsa, ja katsotaan kuinka tulee Walter Dix. Dix avaa myös hyvin. Siellä Alonso Edwards loukkaa jalkansa, hän on ulkona. Dix tulee Boltin kanssa lähes yhtä matkaa etusuoralle. Dixin loppua, veto on vahva, mutta ei se tällä kertaa riitä mihinkään. Usain Bolt juoksee tässä maailman mestaruuteen, juoksee hurjalla ajalla kaikkien aikojen 4. nopein aika kakkosella 19.42, joten kyllähän hurjassa iskussa on, ja tuo on varmasti sitten helpotusta ennen kaikkea. Hän pystyy näyttämään ihmisille, minkälainen mies hän tälläkin kaudella on. Satanen menkööt näin ollen työtapaturman piikkiin 19.42. Hän on itse kahdesti pystynyt kovempaan. Michael Johnson kerran 19.32 ja aika kohenee vielä 19.40. Erittäin hyvin tuli myös Walter Dix. Oli vain metrin päässä, kun käännyttiin loppusuoralle. Ja sitten Christophe Lemaitre ensimmäistä kertaa MM-tasolla mitaleilla. Ja katsotaan näitä aikoja. Dix juoksee 19.70. Juoksee näin ollen vain 100-osan päähän ennätyksestään. Ja Christophe Lemaitre juoksee uuden komean Ranskan ennätyksen. Eurooppalaisittain toiseksi kovin kakkonen ikinä ja koskaan 19.80. Ja vielä Norjan Jaisima Zaidiandure, joka täydentää hyvän eurooppalaispanoksen. Hänkin pudottelee toista kertaa urallaan alle 20 sekunnin 19.95. Lemaitren juoksu lupaa kyllä hyvää. Muistamme, että hän on vasta 21-vuotias kaveri. Erittäin kova kakkonen tuli tästä. Boltin kurvi näytti jo sen, että nyt tullaan todella kovaa. Hän juoksi 70 kohdalla ratatasoituksen verran Walter Dixia ylös ja tulee kurvista ylivoimaisena ykkösenä. Eroa oli varmaan tuossa 160 metrin kohdalla enemmän vielä, mitä maalissa oli Dixiin. Nähtiin jopa ainutlaatu tai pikkusen tavallisuudesta poikkeaa viimeisen 2-30 metrin pieni sakkaaminen Boltilta, mutta nyt oli yritys niin hurjaa, että loppuaika silti 19.40 on käsittämättömän kova ja kyllä ratkaisee senkin arvotuksen, miten satasella olisi käynyt, jos tämä mies olisi telineestä päässyt. Se on jossittelu ja se satasen kisa on mennyt. 200 metriä kulki entiseen tyyliin, siinä hän ei saanut vastusta, mutta täytyy katsoa myöskin sinne Boltin olkapään taakse. Kilpailu oli erittäin kova tasoinen. Kun nämä tuulet täällä stadionilla nyt oikeastaan ensimmäisessä sileässä juoksufinaalissa kääntyi oikeaan suuntaan, niin alkoi tulostehtailu myöskin tonne kelloon. Että kyllä nämä miehet on tosi kovassa kunnossa. Lemaitren 19.80 on huikea aika. Se on toiseksi kovin koskaan eurooppalaisen juoksema aika. Ainoastaan tuo vanha Pietro Mennean maailmanennätys on sitä edellä, joten kyllä ranskalainen on tällä 200 metrillä erittäin vahva, mikä oli todella tiedossakin, että hän ei ole parastaan tässä näyttänyt. Tässä nähdään 70 metriä tultu ratatasoituksen verran Dixia ajettu kiinni, ja kun tullaan suoralle, niin siinä on se 2-3 metriä eroa ja se kasvaa tonne 170 metriä asti. Sen jälkeen Dix tulee kyllä erittäin hienosti loppunsa, kenties Boltia jopa vähän kiinni, ja Lemaitren nousu on täältä hieno ja pitää Dureen takana ja ottaa sieltä pronssi, mutta hyvä oli eurooppalaispanoskin. 3. ja 4. 2 miestä alle 20 sekunnin. Ja Zaidiandure oli noin 150 metriä kiinni illan toisessa norjalaismitalissa, mutta sitten Lemaitren loppuveto oli vaan sen verran tuimempi, että Euroopan mestari on nyt sitten myös MM-kisojen mitalisti.
kaikesta kyllä jotenkin näki, että Usain Bolt halusi tänään näyttää voimaansa ja vahvuutta. Hän ei tyytynyt pelkästään voittavaan, vaan katsokaa tätäkin. Katse ensimmäisenä kelloon. Paljonko siellä lukee? 19.40. Hän itse kahdesti ja Michael Johnson hurjalla Atlantin olympiavoittoajallaan 19.32 ovat koskaan ikinä missään menneet tätä kovempaa, joten kyllä Bolt kunnossa on. Ja nytkin hyvät tuulet, tai tässäkin kuten naisten pika-aidoissa hyvät tuulet, pientä myötäistä ja näin. Tässä on illan viimeinen kunnia. Taulukko Usain Bolt nyt 4. kertaa maailmanmestari. Tämä on hänen 7. arvokisavoitto, kun viestit lasketaan mukaan. Kauden kärkiajalla 19.40 ja myös Walter Dixin juoksu on huima. Hän juoksee 100% päähän ennätyksestään. Tuo aika olisi kaikkien aikojen tilaston 8. aika 19.70 ja tosiaankin Christophe Lemaitre eurooppalaisittain historian toiseksi kovin 200 metrin veto, Ranskan ennätys 19.80. Tästä nuoresta kaverista kuullaan vielä paljon ja tietysti kuullaan myös Usain Boltista. Koko kolmikko paineli tässä kisassa entisen maailman kärkiajan alle, joka oli Boltilla 19.86. Ja huikea on ero kyllä tämän Boltin juoksun välillä ja sen Lontoon juoksun välillä, joka kuukausi sitten juosti, jossa Bolt aika kovalla yrityksellä päätyi aikaan 20.03. Kyllä on tullut väljyyttä juoksuun ja tuota helppoutta, mitä silloin ei Lontoon juoksussa vielä ollut näkyvissä. Viimeisen kuukauden aikana on tehty kyllä töitä tekniikan kanssa ja menty rajusti oikeaan suuntaan. Dix siis hopeaa, Lemaitre pronssia, Norjan Jaisuma Saidien Dure 4. 19.95 hänen aikansa. Sitten Jamaikan nuori Nickel Ashmead ei ihan pystynyt nyt odotuksiin vastaamaan. On kuitenkin 5. 20.29. Brasilian Bruno de Barros 6. 20.31. Ja Trinidad ja Tobagon Rondel Sorillo sisäradalta 20.34. 2 vuoden takainen MM-hopeamies Panaman Alonso Edward. Matka päättyi puolimatkaan jalkavamman takia ja se on tietysti ikävä takaisku se, mutta Sally Pearsonin ohella tämän illan suuri sankari, näin kai voi sanoa, maailman kärkiajalla hänkin Usain Bolt, Jamaica maailmanmestari. Number one, every day, all day. Believe it. Kilpailutapahtumien osalta ilta on näin päätöksessään, mutta vielä on tarjolla miesten keihään heiton palkintojen jako.